No niin, loistavaa. Saatiin vene tänne hallille ja suurkiitos tuolle Trailconille ja Ristolle, että vene täällä ylipäätään on. Täytyy sanoa, että komea peli. Tää on tämmöstä militaarista otetta. Aika aggressiivinen, jopa barbaarinen, mutta tähän on kyllä hyvä lähteä rakentamaan aurinkovoimalla toimivaa sähköveneettä, joten käydään tsekkaa, mitä mä oon miettinyt veneen hyväksi. Oho, se on joku johto eessä. Johto eessä. No niin, voitais vähän katsoa, että mitä taikoja tälle veneelle oikein tehdään. Elikkä ideana on vähän siistittää ulkoasua, että on aika rouheen näköinen näin. Monelle varmaan kelpaa tämmöisenäkin tää vene, mutta itse visuaalisena ihmisenä niin tykkää vähän hifistellä tämmöisten asioiden suhteen. Elikkä tarkoitus on vetää tuo pohja kauttaaltaan umpeen, jotta näihin tukivarsiin ei kompastu, ja jos tippuu jotakin avaimia tai ongenkoukkuja tai muuta, ne jää jumeksi sitten tonne. Elikkä pohja täysin katetaan umpeen levyllä. Ja sitten kun pohjalevyt on laitettu, niin tähän laitetaan sitten keskipenkistä tänne etupenkkiin niin pitkä levy kokonaan. Ja tässä mahtuu semmoinen parimetrinen kaveri makaamaan sitten hyvästi. Perälle tulee sitten nämä akut ja säätimet ja aurinkopaneelit, jotka on oikeastaan sielu tälle veneelle. Et muutenhan tämä olisi tämmöinen lilluva tonnikalapurkki tuolla. Että ne on äärimmäisen tärkeät, ja tuosta tekniikasta käytännössä vastaa tuo Janne Käpylehto, joka on aivan kuru tällä saralla ja on tehnyt tämmöisen mökille sähköt auringosta ja tuulesta opuksen, niin kannattaa tutustua, jos kiinnostaa vaikka saada sähköt tuonne mökille aurinkoenergian avulla. Mut jees, tässä se käytännössä on. Muutama sana voisi tuosta moottorista myös kertoa, että mitä siihen on meinattu, niin käyis tsekkaa. Pitäisikö tää rikia vähän lyhentää, että se on niin pirun pitkä, kun se on tarkoitettu keulalle, niin heti ruvetaan rankasemaan moottoria, kun saadaan se paketista. Väärä kärki. Ei tällä saa tänne missä. On sulla muita.